Moi! Moi! Ja tervetuloa takaisin Human Fall Flat-pelisarjan pariin. Elikkä viimeksi oli nuo tyhmät heilurit tuolla, mikä oli ärsyttäviä. Varsinkin toi alku tuossa, missä näkyikin toi keinu. Siinä meni vähän mippelikaa aikaa, mutta ne on varmaan editoitu kaikki, että se menee vähän nopeammin. Ja katsotaan, kuinka paljon tässä on vielä jäljellä. Minne? Tuolla on tämmönen kellon näköinen juttu. Joo, niin on. Aika hieno. Katso. Oho! Pyllystä kiinni. No niin, joo, mennään. Ei, kun mä kattelin tähtiä. Täällä on tähtiä. Tuu kattoo. Miksi sä oot noin voimakas? Niffeli aina vetää, mut se... Okei, mä tiedän. Mä oon hellään nyrkin välissä. Mut joo, tervetuloa tosiaan mukaan. Nyt katsotaan... vieläkin on nenäkarvoissa pölyä tai jotain. Katsotaan, mites lähetään. Tää varmaan pitää ottaa täältä ainakin jotenkin tänne. Aha, sinne kopsahti mihpeli päähän. Mitäs mä päästä irti? Toi puu pitää sahata. Sahata? Ei. Katsotaan taas. Ääntää pätkii täällä, vissiin niin paljon liikkuvia osia, että... Naksahtiin niinku niskat tois mennyt nurin. Käsi meni. Mun käsi meni kaikki. Näin. Ota. Näitä palikoita pitää siirtyä. Liian kauas. Tuu pois. Ai mä tiedän. Mä siirrän sut johonkin tonne. Hei! Noin, hyppää vaan siihen. Kiitti tässä niin. Käs. Ei. Tää on nyt ihan maksimissa. Annetko tonne? Hyppää sinne häkeissä paljon. Okei, apua. Ei yllä. Eikö täältä muka pääse hyppää? On se vähän liian kaukana ehkä. Se on melkein... Miten tuo toisen puolen sit saa? Etto niin. Hyppä. Toi pitäis saada tää nostettua tonne korkeammalle. Jollain palikalla. Hyppäpä sinne ylhäälle. Tai... Et sä ylätykkyllä itseasiassa sitä. Ei siihen ylhäälle. Meinaa saaks ton silleen, että toi menee ton ylitte tää keppi. Aa. Mees nyt sinne roikkuvaa siihen. Joo. Noin, sit päälle. Ei nouse. No, on siinä vaan. Noin, ja pyydy paikoille. Ja sitten? Mitäs nyt? Mitä sä teet? Siinä. Sua jotenkin... Aivan! Lää. Tai ei se haittaa. Ai. Tää ehkä. Saaks tällä muuten tuo palikat tiputettu jotenkin? Ihan noin. Mä ehkä yritän tuon noin. Katsotaan. Nosta se oikein sieltä kärjestä. Tässä on pakko olla tällainen rakosen takia. Nyt täältä pääsee. Pääsisikin. Hyvä. Ja sit. Kato nyt se tulee takaisin. Joo, ei se ollut hyvin. Hei! No, melkein. Tää on toinen, mitä ihmisen voisi olla. Hyvä! Yes.
Tarvitsä? Oi, yes. Ja mihin sitä pitää vetää? Eli nyt saatiin. Se tulee varmaan tänne, kato kyllä. Tulee vai? Voisin veikata. Jaa. Miksi me tarvitaan? Pitäisikö tää saada tää, eikö tää vipuvarsi? Ei mee. Me tarvitaan toi tuolta. Me saadaan tää, niin... pistä se siihen vaan. Pistä vaan. Minna. Ota. No, mä vähän juis. Noi. Jos mä nousen sen päälle ja sit mä nostan sen tästä. Mä voin itse asiassa tulla jeesaan. Noin. Tulla sun päälle. No niin, nyt mä pidän nyt alhaalla. Eli? Noin. Yes. Ei ku, mä en tiedä tarviiks sen... Oh-oh. Mites mä pääsen nyt tohon? Oho. Jos mä nostan tätä hieman. Se pitäisi varmaan vetää se vipu eka ihan... Otapa se palikka vielä pois siitä. Nyt! Hyvä, sinne. Vähän vielä. Joo. Ja sitten? No periaatteessa tämä toimii samoin kuin se, että jos sä toimit palikkana, mutta... Niin, otaanko mä tän nyt pois tän palikkaan? Joo, ota pois. Sitten siitä muuten pääsee sen tason päälle. Kato, kun mä työnnän sen tonne. Noin. Aivan. Niin, nyt siitä ylettyy ehkä siihen... Etteikö se yrittänyt sitä tässä? Ei, mutta ylettyykö tällä? Ota. Aijaa. No kiva. Hyppää pois siitä. Mitä? Hyppää pois. Se liikahtaa tolleen, niin pistetään se tonne. Katsotaan, pysyisiköhän se tuolla, jos mä menen tästä tän päälle. Ja sit mä menen tästä. Hei nyt. Ei ku, ei se voi. Yletyn tonne. Yletytkö? Joo. Hyvä! Me saadaan tää. Tää palikka täältä. Ja kun mun pylly mahtuu tänne. Noin. Mihin me ne palikat laitetaan? Mä tiedän. Ei silloin vielä väliä. Hui! Noin, meillä on palikat. Mitä me tehdään niin? Nyt mulla on yksi idea, mutta tää on ehkä... En tiedä, onks tää miten. Tossa vähän tänne päin. Ja nyt vaikka vaikka. Ei enempää, ei enempää. Joo. Ota. Ai niin, jos sanoit siinä. Nyt käytetään vähän tällaista... Mä en tiedä, onks tää ihan oikea ratkaisu. Ei varmaan, koska tätä ei yksin pääsis. No, nyt. Pidä kiinni vaan siihen. Mun pitäis painaa enemmän kuin se. Laita mennä heijunen aukista. Oi, mä hyppäsin alas. Missä se toinen palikka? Nyt ota kiinni siitä reunasta. No ku... Toisen. Ei tässä käsi eteen. No niin, siitä. Ota se käsi.
Oi, siitä hyvä nyt. Eikö se ota kiinni? Mitä sä teet? En mitään, vaan paikallani. Noo. Ei. Nyt se on taas siellä. No. Mitäs jos siihen laittaa? Tää on ne molemmat. Nari, uusta josta. Ei meppä silleen pyöhään. Kato. Nari. Ei se riitä. Nyt vielä. Me pystytään siihen. Yes. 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 Ah, ei siinä kauaa mennykkään. Voi hitsi. Huhhuh. Joha oli kyllä aikamoinen. No tosta saadaan aika paljon pois. Oliko seivaus? Joo, hyppää vaaras. Tosta me saadaan varmaan 20 minuuttia otettua pois sitä videoa. Niin jatketaan vaan eteenpäin tästä. Munia oli siellä. Linnunpesä. Värikkäinen munia. Entä kumpi? Hei, niskavilloistakin. Nyt sitten. Taas se on seinällä vielä. Ai että. Oh! Siinä oli välikkö. Mitä ihmettä? Siis juoksit sä vaan? Joo. Mä en huomannut, että siinä oli välikkö. Täällä on keppi. Ai niin, täällä on joku keinulauta. Joo. Täällä on kaksi keppiä. Tällä saa ehkä ton toisen kepin alas, mutta... Ja mitä siinä pitää sitten? Sillä varmaan pitää sillä kepillä saada ne alas. Eikä putoa. Moi. Hei hei. Nyt pitää miettiä. Ja tuolla on sitten taas tollanen. Tätä on vaarallista. Asuuko? Mitä hen? Oh no! Meni väärään suhteen. Hei, laita se tuohon keinulautaan. Mihin? Tänne vaan, tuohon reunaan. Mistä mietin kanssa, että jos tällä saa tällä tehtyä näin. Noin. Hei joo! Ne pitää laittaa... Tukkia tolla lailla. Niin. Nyt ne ei pääse. Mut nyt se toinen on tuolla yli. Miten sä hyödyttää tän tukki? Miten mä saan aamasta? Hyvä, nyt se tuli vähän. Oh. Mä en näe sitä. Oi. Okei, vielä. Ai, toiseen suuntaan. Siitä. Oi. Itse että ärsyttävä. Mä siihen pysä. Nyt uudestaan. Yes, hyvä. Eli se... Mitäs toi keinolauta? Pitääks jonkun uhrata? Niin. Sensä. Ne pitää nyt laittaa molemmat. Tai mä itse asiassa tällä voisin. Eiku, laita molemmat. No niin.
Pystytkö tällä kato? Vai pitääks se? Tiedä mitä mä teen. Tiedätkö? Tiedän. Okei. Okay. Noin. Ai hyvä. Sä elät fiksu. Hei. Oi. Yes. Mahtavaa. Melkein. Nyt vaan aloitetaan. Älä. Hei. Joo. Mitä? Mene nyt se pam. Vitsi. Ärsyttävä ukka. Oh. Ei se tipu. Joo, jälleen kerran. Sä oot vähän kuokkumaan. Joo. Noni. Ehkä turvallista. Okei. Noni, ja sitten mitä se? Niin. Ehkä mä vähän tönäsin. Sitä tönäsin siitä niinku... Se menee tosi... Ei tosi suutaa! Noin. Noin. Se lennättää ton kapulan tuosta. Oh no. Kyllä sen pitäis olla niin, että toinen... Sit no tuota, ota pois se siitä muuten. Noin, siinä, just noin. Noin. Sit täältä pääsee tuohon. Joo, kun sit pitäis päästä, täytyy saada toista päin. Tää on aika nattisti tuossa just. Tuu vaan tänne kanssa. Mä tarviin sua. Itse tääkään. No niin. Sun tarvii olla täällä. Joo. Olet täällä päässä. Me katon, niin päästään lopettaa tää. Joo, vaikka tää voi tippua täältä kyllä. Oot sä tarpeeksi painaa? Yes. Yes. Hyvä. Joo. Pistetään tähän nyt, kun tossa oli vähän nauhoituksia. Tila loppuu taas vaihteeksi. Niin. No, mä tiedän miten toi yksi. No, mut heippa. Sä oot siellä. Hei. Kiitos kun oikein paljon katsoitte. Ja toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, niin pistäkää peukkua. Ja mun nimi on Mussu ja tässä mun vieressä on Mippeli. Ja tää on Human Fall Flatti. Ja me nähdään ensi parissa osiaasti. Moi. Moikka.